Olipa kauan. Kaukaisena maassa oli pikkuperhe. Siinä oli Huuko ja sitten Huukon tytär. Ja sitten sillä Huukolla oli pojan, tytöllä oli pojan ja tytön ja vauva. Sitten kun Huuko meni ja äiti ja vauva ja lapset lupasivat odottaa, mutta kun tuli kamala noita, kamala ilkeä noita, se oli ottanut ensimmäinen vauva, lapset, pojan ja tytön, sitten prinsessan viimeiseksi. Sitten kun noita laittoi tytär ja vauvan ja pojan ja tytön vankiksi. Ja sitten noita alkoi nauraa. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ja sitten kun Huuko tiesi, että oli autettavaa, sitten avasi noita oven ja sitten vauva ja lapset ja prins ja hänen vaimonsa hurrasivat. Hurraa, hurraa! Mutta noita ei hurrannut. Hän sanoi vaan Ää! Ja sitten ja ne laittoi. Mitä tää oli? Täältä minä. Mitä se olikin? Noita tehtiin vangiksi. Toisen vankiksi. Ja sitten kun olivat vapautunut ja Huuko ilostui, mutta noita oli vielä vankilassa ja sanoi, tästä te saatte pyhyä, teikän olen vierulainen. Ja sitten